Toiminnan ydinhän on siinä, että seniori-ihmiset voivat tulla tänne omien tietolaitteidensa kanssa. Eli heillä on tänä päivänä mukana jo älypuhelinta, tablettia, kannettavaa tietokonetta. Ja lähes joka viikko tulee joku juttu, että aha, tän voisi tehdä näinkin tämän asian. Ja meidän vertaistukiohjaajalle on tämmöinen niin sanottu tietsikkakerho. Meitä sitten auttaa nämä Jyvälän IT-tukihenkilöt. No, asiakas kiittää, että nyt hän osaa tätä käyttää ja olen tyytyväinen saamaani apuun täällä Jyvälässä. No, mulla oli semmoista hengenpaloa vapaaehtoistoimintaa ja tällä nyt oli semmoista vetoa tällä paikalla, että mä asun ihan tuossa vieressä kävelymatkan päässä ja ilmoittauduin täällä ja sanoin, että tulee seuraavana maanantaina kehiin ja siitä se alkoi. Täällä se pienikin onnistuminen ja suuri onnistuminen, että ihan se, että pääsee toiselle neuvomaan ihan perusasian kopioi ja liitä komennon kuvakaappauksen ottamisen. Semmoisen, kun saa ensikertalaiselle opetettua ja neuvottua ja hän sen tajuaa, niin se on se suuri onnistuminen. Tämä on hyvin palkitsevaa tulla tänne aina joka kerran, kun on oma vuoro, niin aina oppii jotain uutta. Kyllä tämä tietokonemaailma on koko ajan muuttuu ja kehittyy suuntautus toiseenkin. Niin tosiaan näitä on näitä erilaisia koneita ja välineitä ja vehkeitä ja käyttöjärjestelmiä. Kaikki on niin monia erilaisia, että ihan kaikkia ei voi itse tietää. Semmoiset terveiset, että oikein sydämellisesti tervetuloa, että kyllä kannattaa.